Sakubussissa. Minä menee enää menossa. Hän reippaan edelleenkin tässä. Hämmästelee, miten bussissa mennään. Ollaan liikenneympyrässä tällä hetkellä. Arnoldi-Miinissä. Tuon Carrefourin marketin kulmilla. Mennään ja pian ollaan keskustassa. Ehkä tänään vielä illalla vai tulla uudestaan tänne retkelemään. Seuraava pysäkki on meidän Parada, eli pysäkki, mistä hyppään ulos aseman kulmilla. Onneksi täällä ei hirveän mahdottomasti ole niitä pysäkkejä. Oikein näppärästi mennään eteenpäin mielestäni. Minähän en näitä bussiliikenteen reittiä normaalisti Helsingissä ymmärrä, mutta nyt tässä opiskellaan näitä. Tämä on toinen kerta bussimatka Arnoldi-Miinissä. Nyt hyppään ulos. Tässä on Parada.